Nykynuorison lempitanssia ovat disco, jytä ja beat-tanssi, mitkä tuottavat erikoisesti vaikeuksia aikuisille, johtuen tästä liikkeestä. Tässä täytyy päästä oikeaan disco-fiilinkiin, että tämä onnistuu. Polvet siis menevät eteenpäin, taakse ja suoraksi, kädet alaspäin, taakse ja suoraksi, hartiat liikkuu ja pää taakse ja suoraksi, kädet alaspäin. Tämä on siis tärkein perusliike diskotanssi. 1, 2, 3, alas, taakse, diskeaan diskot, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, alas, taakse, sivulle, 1, 2, taakse, suoraksi, kädet alaspäin, 1, 2, 3, alas, taakse, sivulle, disko, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, alas, taakse, sivulle, disko, alas, taakse, sivulle, diskomusa, 2, diskomusa, 4, tämä voi musa myöskin, diskomusa, enpäin, diskotanssi, diskomusa, 2, diskomusa, mikä on diskot, nämä liikkeet, tarvitsemme vaan diskomusa.